Kello on tuossa seinällä ja naksutteloo etehen käsin, mutta se tarkoittaa sitä, että me otamme seuraavaa puhelua röyhkiästi vastahan. Kuka soitteloo? Halo, tervetuloa Hirviö-ohjelmaan. Täällä soittaa Jouko Turkka, saatana, ja mä haluun sanoa, mä oon kuunnellut tässä sun kouhottamistasi ja touhottamistasi tämän ohjelman niin kuin tiimoilta, ja tiedäksä mitä? No mitä? Sanotaan, sä oot hyvä. Sä oot Juha tyhmä, mutta se on sun voima. Sun tarvitsee muistaa, että sä oot luotu tämmösiin hommiin. Sua tarvitaan radiossa ja saatana messuilla. Joo, oikein mukava kuulla, mutta tollaasta palautettakin tuloo, niin kyllä mä nyt palakitte sut jollain hyvällä kipaleheella, niin mitäpähän laitetahan soimaan? Mä oon tähän saatana Suomi musiikkiin. Mä oon niin lopen kyrpiintynyt, että mä haluan kuulla jonkun aivan tuulesta temmatun esiintyjä, jonkun, joka ei varmana osaa laulaa, niin pannaan jotain Antero Mertarantaa tai jotain. Semmoista, mikä panee niin kuin kansan nauremaan tyhmyydellä. Jaa, en mä kyllä Mertarantaa tyhmänä pidä, mutta kyllä se poka laulaa osaa, se toristetahan nyt. Kyllä varmaan.